Nyt on kansi avattu ja päästään käsiksi siihen, että mitä kaikkea täältä löytyy. Siellä on pesukonetta, parikin kappaletta ja tuo kamiina ja polkupyörää ja renkaita. Ehkä siellä jotain ihan hyödyllistäkin voi olla hyvässä lykyssä. Ei kai siinä. Lähdetään tutkiin, että mitä sieltä löytyy. Tunturi, miesten pyörä. Siinä on meillä vanha hetekka. Upo, pulsaattoripesukone. Siinä on meillä Erlan-merkkinen naisten pyörä. Siinä on nyt sitten Thermopan öljykamina. Voi, siinä olisi ollut komia antiikkinen peiliovi. On päässyt vaan aika pahaan kuntoon täällä kellarissa kosteessa. Mutta tää on nyt vastaavanlainen mitä se toinen ovi, minkä kappaleita ollaan videoilla ihmetelty. Eli varmaankin samasta rakennuksesta se 1700-luvun pirtti, mikä tässä tontilla on aikanaan ollut. Katsotaan, jos noista nyt jotain sais peilin kappaleita talteen ja vähän ehkä vois mallia sitten noista osista. Tässä olisi niin toinen puoli siitä kehyksestä, mikä puuttuu siitä aiemmin löydetystä. Mutta eri ovi kyseessä, koska tässä on saranat ihan niin kuin oli siinä toisessakin. Hooverin pulsaattoripesukone.
kuorma-auton renkaita. En tiedä mistä nekin on tänne päätynyt. Kyllä sieltä kaiken näköistä romua nyt sitten pihalle tuli. Ei mitään erityisen arvokasta. Vanhoja pesukoneita ja polkupyöriä. Ehkä mielenkiintoisin on nyt tämä öljykamiina. Heteka onkin sitten jo sen verran paremmat päivänsä nähnyt, että veikkaan, että saa lähteä tuonne romuukon lavalle ihan suusiolla. Siinä meillä on nyt sitten rivi pesukoneita, ei muuta kuin kovaan käyttöön vaan. On tämmönen Upon vähän vanhempi vehje. Sitten keskellä on, tää on oikeastaan mielestäni hienoin näistä, on tämmönen Hooverin kone. Siinä on ollut tuossa tuo tarra on melkein kokonaan lähtenyt pois. Aika jämäkkä. Tuntuu olevan suht terveessä kunnossa. Tämä on kyllä ihan komea vehje kyllä. Kaikki puolin. Täällä takana jonkinnäköistä, ei siinä ollutkaan tyyppikilpeä, mutta tuommoinen. Tuolla on joku kilpi. Sitten on tämä monelle vähän tutumpi Upo siniviiri kone. Tämmönenhän oli tuolla vanhalla saunarakennuksellakin, mutta ei ihan näin huonokuntoinen mitä tämä, mutta se kans meni sitten ihan keräykseen, kun oli sen verran hapan pohjastansa. Tämähän on saanut iskua siitä kellarin katosta. Tämä oli se, mikä käytännössä kannatti sitten sitä haljennutta betonilaattaa. Sitten täällä on tämä tää saa vedet sitten prässättyä niistä pyykeistä pois. Hienot pelit ja vehkeet. Onko monella vielä joku tämmönen vastaava kone käytössä? Heittäkää kommentteihin, jos on tai liittyy muistoja näihin vekottimiin. Näitähän oli varmaan hyvin pitkälti joka paikassa yhteen maailman aikaan. Kurkataanko seuraavaksi vähän näitä polkupyöriä? Tässä on tämä, mikä tämä oli, Erlan naisten pyörä. Se oli tuossa kellaria avatessa vähän huonokuntoisemman oloinen, mutta tämähän taitaa runko olla pitkälti terve. Ja näyttää sitten, kun on alumiinilokasuojat, niin nekin on aika lailla terveet. Työkalukotelo on kyllä omalla tapaa aika tyylikäs. En ole itse tämmöiseen törmännyt, että niitä semmosia muovisia erilaisia on nähnyt, mutta tällaista en. Alumiinirunkoja. Sitten täällä on jonkinlainen pahvi tai joku sitten tässä sisällä tuo osa. Ja sitten siinä on vielä tämmönen lukitusvipu, tai siis avausvipu, millä sen saa sitten vedettyä pihalle. On komea tarrakin laitettu tänne ketjusuojan päälle. Joku extra jotain siinä on lukenut. Enpä tiedä mikä. Polkimetkin on aika tyylikkäät. Monarch lukee niissä. Tuo takavanne on aika hapan ja sitten näyttää, että etuvanne on vaihdettu jossain kohtaa uuteen. Ja soliferi etulyhty siihen on jostain löydetty. Niklaukset lähtee tuosta sarvista. Ihan komea pyörä loppupeleissä tämä. Ja tässä on tämä miesten pyörä. Tästä ei oikein näy mitään muuta kuin, että
Satulla on nyt ainakin tunturi. On vielä hyväkuntoinen tuo tunturi. Plakaatti. Täytyy ottaa se sitten talteen. Tämä runko on muuten aika happaman ja vähän fiksailun oloinen. Tuossa näkyy jotain saumoja. En tiedä onko sitä pidennetty vai mitä siinä on oikein tehty. Nuot kohdat jotenkin muokattu oloset. Tällainen, mikäs tuossa, lukeeko tuossa mitään? Sen verran ruusteessa, että ei nävy. Tämä tämmönen kotikutoinen tarakka on kyllä komea tässä. Jykevästä lattaraudasta väännetty. Näitä kuorma-auton renkaita ihmettelin, niin, että onko ne näin kuluneet, mutta onkohan sitten mahtanut vaan tuo isäntä repiä sitten kappaleita johonkin tarpeisiin. No tämä toinen ainakin näyttää siltä, että se on hyvin pitkälti ajettu loppuun. On aivan kulunut kyllä. Mutta Dunlopin rengas tämä, niin kuin on myös sitten tämä toinenkin. Tämänkin oven kohtalo on kyllä suunnaton sääli, kun ei siitä oikeastaan nyt mitään tee sitten. Sen verran pahasti kärsinyt. Toki ihan hauska, että löytyi vielä lisää viitteitä siitä vanhasta 1700-luvulla rakennetusta pirtistä, että suurella todennäköisyydellä tämäkin on tähän siihen kuulunut, kun on identtinen sen toisen oven kanssa, mikä täältä sitten on löytynyt nurkista tai minkä kappaleita. Siinäpä on ne pari tynnyriä. Tuo onkin tuolta ruostunut puhki. Täällä on hiukan jotain nestettäkin vielä sisällä ja tämä on oikeastaan aika komea, tämmönen astetta vanhempi tynnyrin puolikas. Siinä on tuommoisia pantoja. Tossakin on yksi kappale. Hyvän näköinen sisältä. Tosi paksua kamaa tämä. Ja päädyssähän siinä lukee sitten masut. Semmonen. Nyt voitaisiin vilkaista vähän tarkemmin tätä Thermopan kaminaa. Täältä aukeaa päältä tämä luukku ja tuosta päästään kurkistamaan tuonne. Olosuhteet huomioon ottaen tää on niin aika hyvässä kunnossa ja paksua peltiä, että ei ole syöpynyt puhki. Täällä on jopa maalipintaa jonkun verran jäljellä tässä tällä sivulla, että ei ihan mahdottoman hapan ole tämä. Sitten täältä löytyy vähän tätä tekniikkaa. Tuossa on tuo polttoainesäiliö. Vaikuttaa siltä, että sekään ei olisi syöpynyt puhki. Korkki on jumissa kyllä. Sitten tässä namiskoja täältä sitten löytyy. Tuolla on ainakin Tanska mainittu. Öljyregulaattori. Ja tässä niin kaikki ilmeisesti on tallessa, mitä tähän on kuulunutkin. Katsotaan tuonne tankin toiselle puolelle. Tuossa on tuo polttoainehana. Sekin on vähän jumissa, ei vitti väkisin. Tuolta se syöttää sitten tuonne ja tuosta ilmeisesti tänne kaminaan. Ja tuossa on muuten vähän jotain pientä sanomista. Lähinnä mietin sillä lailla, että jos tämä ihan vaan niin entisöisi koristeeksi nyt ainakin. Olisihan se hieno, jos vois itse jotakin bioöljyä jalostaa sitten polttoaineeksi tämmöiseen. Enpä tiedä. Roskiin tämä nyt ei ole joka tapauksessa menossa, että sen verran komia ja tämmönen
omaan aikakautensa tuotos, että kyllä sille keksitään ihan varmasti jotakin. Ainakin semmonen ulkopuolinen entisöinti, jos ei muuta. No tämmönen tila täältä nyt sitten paljastui kaiken romun alta. Ei mikään kaikkein suurin kellaritila tietenkään ja nyt ainakin alun perin ollut melko matala. Että ei tässä varmaan hirveästi ole maata kertynyt tähän. Että tuota voisi sitten nostaa tuota kattoa 20 senttiä, jos ja kun tähän lähtee uutta holvia valaamaan. Täytyy vähän tutkia ensin, että onko tämä nyt sitten ihan oikeasti vielä semmoinen niin kunnostamisen arvoinen. Toki nyt jonkun rakennelmakatoksen tähän nyt joka tapauksessa voisi tehdä päälle, mutta se, että onko se sitten maakellari vai mikä. Kyllä siinä niin enimmäkseen tuntuisi olevan kaikki kivet kutakuinkin niillä sijoilla, missä ne varmasti alunperinkin on ollut. Tästä kun katsoo, tuo jännä tämmönen litteäkivi oli tuosta kaatumispisteessä, että tarvii se siihen sitoa jotenkin. Ja tuossa tietenkin tuo kun betonilevyjä poistettiin, niin otti vähän iskua tämä iso lippakivi tässä, mutta kyllä se siinä nyt vielä istuu, että ei se ainakaan päälle tuu. Täytyy ehkä siihen laittaa lisää tavaraa tuohon alle ja muurata sitten, että suht hyvältä näyttää nämä rakenteet tässä. Ja kuitenkin kuiva tämä pohja täältä, että ei tässä tunnu vesi seisovaa, vaikka nyt sateitakin on ollut. Ryönää täällä ainakin on tuommoista vanhoja pattereita ja luunkappaleita ja sitten on tommosia keramiikkapaloja ja lasinpaloja. Täytyy ne täältä hävittää. Tässähän on ihan täysin mahdollista, että tämä kiviosuus, mitä tässä nyt katsellaan, on tuolta 1700-luvulta tai 1200-luvun alkupuoliskolta. Että siinä on ehkä ollut jonkinnäköinen kiviholvikaari tai puusta rakennettu kattorakenne, joka on sitten romahtanut ja tämä kiinteistön aiempi tai edellinen omistaja oli sitten tehnyt tuon betonivalun siihen päälle. Ei nyt tarkasti voi tietää, että minkä ikäinen tämä on, mutta epäilys olisi semmoinen, että tämä on kuulunut siihen 1700-luvun pirttiin, että saapa nähdä, onko täällä jotakin vanhoja rahakätköjä tai muita aarteita piilotettuna tuonne saumojen väliin. Tuohon oviaukkoon olisi varmasti järkevä valaa jonkinnäköinen lattia tuohon sillä lailla, että siinä olisi sellaiset huulokset sekä ulko- että sisäpuolella ovenkarmia varten. Veikkaan, että tässä on ollutkin tuo ovi myös tässä sisäpuolella, kun tuosta löytyi tuommoinen vanha ylimääräinen ovilevy, mikä täällä oli sisällä, että se on varmaan sitten tässä kyllä ollut. Toimii paremmin talvella sitten, kun on ovet kumpaisellakin puolella ja pieni semmoinen eteistila tuossa. Mutta sitä ennen tarvii möyriä tätä pohjaa tässä, että mitä maata siitä löytyy ja muutenkin täältä kaikki nyt tämmöinen orgaaninen aines poistaa. Tuossa vaikutti jossain kohtaa niin kuin se olisi kivimurskaa, että en tiedä onko tänne sitten vaan tullut maata tuosta haljenneen katon läpi, että tästä nyt kun saa tämän tyhjäksi, niin tietää vähän enemmän. Olihan siellä sitten jotain näitä ryönäämpäreitäkin, tuommoisiakin, missä noita lasinpaloja saa olla varovainen, kun niitä penkoo. On siinä yksi tommonen ja joku lääkepullo. Kaipa ne tarvii seuloa ennen kuin niitä kaatopaikalle vie, jos siellä vaikka kumminkin on joku aarre alla. No tulipahan se vihdosta viimein tämäkin urakka toteutettua, kun oli mahdollisuus tuon betonikaton nostoon kaverilla, kun on nyt uusi massikka ja tuo etukuorma tai etunostin, niin ketjuja apuna käyttäen saatiin nuot betonit tuolta liikkeelle ja nätisti ne siitä kyllä sitten nousikin. Kyllä siinä oma hommansa oli, että saatiin sinne ketjut
kiinni sillä lailla, että pysyy betonin ympärillä. Ja sitten että kaveri pääsi tuolta takakautta ajamaan riittävän liki. Tämä on melko haastavaa tonttia, että ei ihan millä tahansa vehkeellä kyllä pääse liki. Mutta joo, onnistui ja ilman sitä konetta ei olisi kyllä tullut yhtään mitään. Että jos niitä olisi lähtenyt piikkaamaan pienemmäksi paloiksi tuolta yläkautta, niin olisi saattanut käydä vahinkoa sitten siinäkin työssä. Eiköhän siinä sitten ala olemaan kaikki tältä erää, että kiitos taas oikein paljon kun viihdyit videon äärellä ja tilaa ihmeessä myös kanavalle, että sitä on vielä tehnyt, niin nähdään sitten seuraavillakin videoilla.